Joo, auto meni. Kauppakassia. Markki jogurtti ja Maria Mix. Paljon Maria Pommi. Markki jogurtti ja hansikka banaani. Markki maitoa. Omena täys mehuu. Kermajuusto. Raijuusto. Snellmanin kinkku tsuikale. Palkkani. Lihaperunasosalaatikkoa. Rusinaton maksalaatikko. Kanamuni. Omppuu. Kapanossi, savupekoni, jälkiuunileipää, kermaa, pottuu 2 kiloa, korvapuustaja, perunatsipulisekotus kilo. Ja tosissaan tuon toisen perunasäkin, 2 kilon säkin sai 20 sentillä, kun siinä oli päiväys menossa. Sitten Minnille kissahiakkaa ja klarittia. Joo. Tuli kakkoskoneeseen eilen laitettu toi Windows uudestaan. Joopa joo. Terkkuna on Daimia taas yllättäen. Ja kauppaan meni 36 euroa. Sitten meillä on täällä sumppaa, juhlamokkaa ja mä. Käytiin Putkasportista niin ostaa semmonen tuulipuku, semmonen sään kestävä joku tuulipuku, olikohan, olisiko ollut Umpro vai mikä se nyt oli, niin plussakortilla sai 60 euroa alennusta, niin ihan jees. Takit ja housut hirveässä hinnoissa, että suuri osa ulkoilutakeista, niin 200-300 ja housutkin 160 putketissa, että semmoista. Joo. Tein sinä muuta, niin mä olen juomaan sumppaa ja hyvää viikkoa kaikille.